Liisa, Mitä terve? me on saatu aivan mahtava myymälä takeover-pyyntö. Minne? Keramiikka Isopahkalalle Kalajoelle. Ui. Joo, katsotaanko vähän kuvia? Katsotaan. Yes. Mitä mieltä sä oot? Pitäisikö näitä tuotteita ryhmitelläkin vähän eri tavalla? Et musta tuntuu, että tässä ei nyt ole semmoista ihan selkeää tuotteiden ryhmittelyä. Joo. Kyllä siellä on kiinnostavia teemoja ja tosi mehukkaita tuotteita, niin se on semmosia kiinnostavia yhdistelmiä. Joo. Sitten mä luulen, että me tarvitaan niinku hyllytilaa myös, että meillä olisi seinälläkin tapahtus, niin täältäkin me tarvittaisiin niinku ihan oikeita hyllyjä tonne. Saadaan sitä pystysuoraan näkyvyyttä vähän enemmän. Joo. Nämä on niinku periaatteessa kaikki tuotteet on kauniita, ihania, laadukkaita, mutta nämä ei tule aivan niinku parhaalla mahdollisella tavalla esille. Joo, samaa mieltä. Ja tuossa toisessa huoneessa näyttää olevan myös aika paljon erilaisia kalusteita. Yeah. Että kalusteita voisi vähän ryhmitellä eri tavalla. Ja varsinkin kun puhutaan tämmöistä tuotteista, joka on niinku arvokas, tämä on niinku arvokasta käsityötä, että se pitää olla myös arvokkaalla tavalla esillä. Voitko tästä toisesta tilasta vähän semmoisia galleriavivoja? Joo. Vaikka no nyt tuossa on niinku aika samanlaista funktiota noilla kahdella tilalla, mutta koska tästä rakennella vähän semmoista. Joo, galleriamaista. Niin. Joo. Hyvä idea. No nyt meillä ehkä on semmoinen yleiskuva tästä. Niin mitä sanot, että lähdetäänkö hakemaan vähän inspiraatiota? Yes. Mihin me mennään? No.
Virve, mitä sä mietit? Mitä mä mietin? Niin. Mä ajattelin, että me voitaisiin tähän nostaa vähän korkeutta, että saadaan vähän elävyyttä tähän esillepanoon ja sitten kalusteita linjata tästä. Mutta tuollahan meillä on hyvällä mallilla ja Jeps. tässä, niin jatketaan tästä. Myymälä on valmis. Oi, ihana. Oi, että. Aivan ihana. Ihan erilainen avara ja valossa ja leikkissä ja aivan ihana. Tuli johonkin aivan toiseen maailmaan. Joo, oi. Tää on saatu tehtyä tämmönen niinku runsauden tuntu tähän. Ja sitten kuitenkin on tietynlainen arvokkuus, on näillä esinevalinnoilla. Niin. Että mä käsitän tän näin. Joo, no siihen me ollaan just pyritty. Niin. On niinku arvoa, mutta ei näytä niinku mitään design-näyttelyt. Joo, just runsaa. Pitää olla silleen kaupallista, että sitä tavaraa on. Tähän voi ottaa myös toisen pöydän kaveriksi, kun kääntää. Joo, jos tää tulee liian täyteen, niin tämän voi kääntää toisinpäin ja pistää toisen samanlaisen viereen. Niin just. Tää oli parempi tälleen, tässä oli yksi pöytä. Joo. Me aluksi laitettiin 2, mutta me ymmärrän, että saattaa tulla lisää volyymiä. Ja tähän... Liisa! Mitä? Mehän saatu ihan huikee myymälän takeover pyyntö. No niin! No. Tässä on tää sisääntulo. Se puhuttiin koko. Mä itekin tässä näytän. Okei. Tässä varmaan olisi hyvä, että nostetaan tuohon vähän, jotain alustat saa vähän korkeutta. Pitäisikö... En mä pysty tämmönen näyttää. Sitten se vaan tulee. Antti ottaa, että se pääsis poraamaan.